Chloe. Mitä nyt? No siis, mä vaan ihmettelen, että mikä toi oikein on. Oi toiko? No, musta se on jääkaappi. Mut miksi sen ovi on oikein auki? Mä en itse asiassa tiedä. Mutta pitäisikö meidän käydä sulkemassa se, että sieltä ei karkaisi kylmää ilmaa? No musta se olisi kyllä ihan järkevää. Okei, no mä tuun ihan pian. Juu. Kummallista. Toi jääkaappihan on ihan tyhjä. No mut parata silti sulkea sen ovi. Wow! Oh my god! Chloe! Onks ihan kunnossa? Chloe! Chloe! Missä sä oot? Chloe! Hei! Mitä tää on? Mitä? Missä me oikein ollaan? Oh my god! Lisa! Lisa, onko se ihan kunnossa? Joo, kyllä mä oon. Mut missä me ollaan? No siinä se onkin. Kun mä en tiedä. Ja musta tuntuu, että me ei olla enää Little Spetchup Cityssä. Tarkoitatko, että mä olin jossain muussa maailmassa? No, en mä siitä ole varma. Mut musta vaan tuntuu, että me ei enää olla ollut vaan Little Spetchup Cityssä. Pitäisikö meidän etsiä, että onko täällä mitään petseä tai edes ruokaa? Musta kyllä vähän tuntuu siltä, koska ei me nyt täällä nälkäänkään voida kuolla. Okei, no, pitääkö meidän lähteä? No, en mä nyt oikeastaan tiedä, että kun ei täällä ole paljon mitään muuta kuin tää over-alue, mut kyllä meidän on lähdettävä etsiin täältä jotain elämää. Eihän me muuten voida elää täällä. Mua pelottaa. Shh. Mitä nyt? Kuuliko sä ton rysähdyksen? Just ton. Tietenkin mä kuulin. Tarkoittaako se sitä, että me ei olla enää täällä yksin? Kaksi tyttöä. Pomohan voisi olla ylpeä minusta. Vartijat. Tuossa. Onko kaikki ihan kunnossa? Enemmänkin. Löysin 2 tyttöä. Ja Pomo voisi olla meistä ylpeä. Luulet sä, että jos me viedään noin 2 tyttöä Pomolle, että se antaisi meille mukaan enemmän palkkaa tai jotain? Eihän sitä voi tietää ennen kuin ei kokeile. No mä oon kyllä ihan samaa mieltä Jackin kanssa. No okei. Viedään sitten meidän Pomolle. Mut eikä meidän pitää kyllä tutustua niihin. Tietenkin emme kai mitään typeriäkään ole. Eipä niin. Lisa. Keitä noi on? Mä en tiedä, mutta ainakin täällä on elämää. No se on kyllä totta.
päivää. Minun nimeni on Jack. Ja me tulimme luoksenne, koska ajattelimme, että teillä olisi jotain kysyttävää tästä paikasta. Mitä? Meidän pitkin... Ole hiljaa. Sun pitää olla hiljaa. Silloin mun sulle sanotaan niin. Onko selvä? No on, mut et sä mulle mitään sanonut. Ole nyt vain hiljaa ja anna minun hoitaa tämä homma. No niin just, idiootti. Hei, mä en oo mikään idiootti. Ja tosiaan, tässä on mun 2 kaveria. Ja tossa on Mike. Ja tossa on Hilda. Okei. Mut missä me oikein ollaan? Ja miksi me tultiin tänne oikein jääkaapin kautta? Jääkaapissa en tiedä, mutta tuohon kysymykseen saatte kyllä ajan myötä vastauksen. Okei. Mutta me haluaisimme viedä teidät esiteltäviksi meidän pomollemme. Hänen työrakennuksensa on ihan tuossa lähellä. Voisitteko mitenkään tulla mukaan? Pitääkö meidän mennä mukaan? Noi tyypit vaikuttaa tosi hämäriltä. Kyllä mä sen tiedän. Mutta ei Jack näyttää tosi söpöltä. Et oo tosissas. Tähän tarvitaan meidän kummankin mielipide. Meidän pitää päättää, mennäänkö me mukaan vai jäädäänkö me tänne. Me voitais saada sieltä ruokaa. Ja kosi hienosti, kun me päästään täältä pois. Mut jos tää on toinen maa, en mä usko, että me päästään täältä pois. Haluatko siis jäädä tänne koko sun elämäksi ajan ton tyymän Jackin takia? No en, mut en mä sinne meidän vanhaankaan maailmaan halua. Meidän on tehtävä päätös. No, sä voit tehdä sun päätöksen ihan yksinäs. Mut mä jään ainakin tänne. Ootteko te jo päättänyt? No, tee sä nyt sen sun päätökseksi. Neiti, päällikkö. Mä en oo mikään päällikkö. Joo, ollaan me. Me jäädään tänne muutamaksi päiväksi. Tai siihen asti, kunnes me tiedetään, että miten täältä pääsee pois. Koska mä oletan, että sä voisit kertoa meille senkin asian. No, tuletteko nyt mukaamme? Hyvä on sitten. Hyvä. Toivonkin, että sanotte noin. No, seurkaa minua. Mun pitää sanoa Lisalle, että noissa miehissä on jotain mätää. Missä se toinen tyttö viipyy? No, sen pitäisi tulla ihan kohta. Selvä. Wow. Mikä tää paikka oikein on? Ja kuka toi oikein on? Oletko nyt tietäisit, mikä paikka tämä on? Mutta tässä on meidän pomomme. Jake.
Ja oletan, että saisitte häneltä muutamia vastauksia näihin teidän kysymyksiinne. Jack, mitä olen sanonut turistejen tuomisesta tänne? No, joo. Mut nämä tytöt on vähän, sanottaisiko nyt, erilaisia. No, keitäs te oikein olette? Mä oon Lisa, tosi mukava tutustua. Ja mä oon Chloe. Selvä se. Mutta Jack kuulemma kertoi minulle, että haluaisitte tietää jotain asioita ja minä voisin kertoa teille niistä vastauksen. Joten kertokaa vain ihan rauhassa. No siis, me kysyttiin näitä asioita jo Jackilta, mutta ekana kun me tupsahdettiin tänne paikkaan, me mietittiin, onko täällä petseä. Ja no, me saatiin siihen vastaus aika äkkiä, kun noi tuli. Mut sit me mietittiin, että onko täällä ruokaa. Ja no, siihenkin me tiedetään jo vastaus, koska jos täällä on petseä, kyllä täällä varmaan ruokaakin on. Mutta miksiköhän Jack sinä et voinut kertoa näitä asioita tytöille? Chloe, kerro loppuun asti kaikki asiat. Okei. No siis, me tupsahdettiin tänne maailmaan ja me arveltiin, että tää on joku muu maailma kuin Little Split City. Ja me heti alettiin miettiä siitä, että mikä tää paikka oikein mahtaisi olla. Joten me haluttaisiin saada tähän mielellämme vastaus. Tätä maata ei ole valitettavasti nimetty vielä. Mutta usein tulokkaiden myötä he varmasti keksivät tälle kaupungille erittäin hyvän nimen. Mutta siis me emme ole vielä miettineet tämän paikan nimeä. Mutta oliko vielä jotain muita kysymyksiä? No, me vaan mietittiin, kun täällä kuuluu tosi outoja rysähdyksiä. Ja me myös ihmeteltiin sitä, että miksi me tultiin tänne jääkaapista. Jääkaapista? Mikä se oikein on? No, jääkaappi on semmonen juttu, jossa säilytetään ruokaa. He? Voi niin. Oliko vielä muita kysymyksiä? No siis ei, mutta me vaan todellakin haluttais tietää, että mitä nämä rysähdykset oikein on. Kuule nuori neitokainen. Luotamme siihen, että jokainen, joka asuu tähän maailmaan, saa itse järjestää tällaisen äänen. Ja no, eräs tärkeä asia jäi kertomatta. Mutta en koe kyllä tarpeelliseksi kertoa sitä teille. Koska te tiedätte sen sitten ajan myötä. Jackikin sanoi noin, mut miksi te ette voi vain kertoa niitä asioita? Paljastaa ne teidän suuaukosta ulos. No katsos, kun täällä maassa oli ennen isäni valta, mutta kun isäni kuoli, hän antoi vallan minulle. Joo, siitä lähtien olen keksinyt tänne uuden elämissysteemin. Ja no, siitä ei yleensä kerrota heti uusille tulokkaille, koska he kyllä tottuvat siihen ajan myötä, kun kuulevat näitä rysähdyksiä ja ymmärtävät sitten loppujen lopulta, mihin ovat tulleet ja mitä heille tapahtuu. Siis, mitä? Olette valmiita poistumaan? Minulla ei ole enää mitään sanottavaa teille. Joo niin. Jack, haluan jutella sinun kanssasi kahden kesken käytävällä. Mitä? Sinuna? Tekisin vain niin kuin minä käsken.
Ja jos en? Tiedät varsin hyvin, mitä sinulle tapahtuu, jos sinä et tottele minua. Ja nyt te 2 nuorineitiä häivytte täältä. Chloe, sä kuulit kyllä. Meidän pitää lähteä. Tuuks sä? No joo. Vartijat, häipykää. Minä sanoin, että haluan jutella Jackin kanssa 2 kesken. Ja sä tiedät myöskin, mitä se tarkoittaa. Joten häipykää. Tietenkin. Tietenkin. No, mennäänkö me sinne käytävälle? Kaikki lähtevät sinne. Joten mielestäni ei. Haluan jakaa tämän asian vain sinun kanssasi. Ja hyvin. Nopeasti. Tietenkin Pomo. Istu alas. Joo. Olen sanonut sinulle 1,000,000 kertaa, että et tuo turisteja enää ikinä minun huoneeseeni. Mut mä ajattelin, kun ne on erilaiset, sä olisit kiinnostunut niistä. Sä et ole ikinä ylpeä musta, etkö sä oot vieläkään vapauttanut mun perhettä. Oi niin, se sinun riesaperheesi. Katso itsesi. Olet säälittävä. Ja sun pitää ymmärtää, että nämä asiat, mitä tytöt kyselivät juuri nyt minulta, niitä ei kuulu sinun kertoa, mutta niitä ei kuulu minunkaan kertoa, koska he saavat itse kokea kohtalonsa täällä. Ja tiedät varsin hyvin, mitä heille tapahtuu. Miksi niissä ei ole elossa? Se on paljon parempi kuningas tänne. Sä vaan määräät ja teet huonoja asioita, jotka ei edes paranna tätä maailmaa. Sä tapat muita petsejä. Ja sä oot vanginnut mun perheen. Ja sä oot muutenkin ilkeä. Sinä et ikinä enää sä sano minulle tuollaisia sanoja. Tuliko asia varmasti selväksi?